Pyörii. Ja hei! Ei, kun tuolla on kaukana. Mutta tuli ylävirtaan. Tulla. Mitkä on fiilikset? Reporteri kuittaa täällä. Nyt painuu yläpuolelle. Ihan oikein. Anna olla jakko. Nyt ota aidot kyytiin ja se maalta olla souta. Ei tuonne jakko. Tuonne virtaan ei. Kun se on koko... Aidot ylös. No niin! Ja videolla on. Hyvä! Yksi huutaa ne helpoja. Nyt hyppää. Ei hyppää. Onko Kojamo? Kojamo! Nyt mennään ylöspäin. Jaakko! Niin vettä. Niin, mutta kunhan ei mä moottori. Kunhan ei vaan mene moottori. Kaikki hyvin. Nuijutta! Nyt on muuten tappeluvideo, pojat! Avaanpa tässä vittu kun vettä. Jarrua auki. Ei luista kato yhtään, vapaa on ihan luokalla. Anna vaan, nyt anna vaan mennä. Pikkusen kiinni, että ei nyt veja tuolle. Jos ne tuolle lähtö, niin pitää soi siinä. Keskeltä. Haista vittu. Nyt ois tuossa. Uppista keikka, nyt on jo vähän parempi. Pikkusen parempi. Vittu lopeta se elvistely siinä ihan heti. Nyt on alla. Ei vittu, lasketaan. Pahana. Puojan kanssa. Mikä? Vähän parempia. Säkä kiinni! Pamppu! Elämänen järvi. Anna pamppu, perkele! Nyt minä olen sen päällä. Missä pot? Mulla on kidusläppä kiinni. Ota pamppu. Jotain Mihinkä? Pamppu, kun nyt se on ihan rauhassa. Ai vittu pojat! Hetkinen pamppu, missä mä... Sinä sitä vuolit viimeksi. Tuolla kun sinä vuolesta. Oh. Sinä pärsin takaa. Nyt. Älä liiku. Älä pidä liiku. Tuossa. Nyt minä lyön. Ai vittu kun ranne murtu. Noniin, hyvä. Oi jumala. On. Melkein on 15. On kymppirikki. Maappu on rikki. Maappuhan jos. Ai saatana. Ei nosta niin. Kato. Perkele. Me odotettiinkin sitä kojaa. Nyt pieksä vielä ja sitten lähdetään rantaan. Pieksä. Noniin, rikki on. Lähettekö te suota? Että Ei, lukee kahtomaan. Toi tulee ihan lähelle. On vittu moinen. Nyt on peijat. Tuosta keskeltä. Jaakko voi kertoa ottipaikat. Se souti oikein. Ihan hirveä. Kyllä vuotta. Ihan vittuun sama missä on. On vittuun. Aika painit sai vielä tässä kuin pappi, perkele. Tuommoinen punainen lilli. Tämä. Ei löyty se, mutta Ville kato vuoli sitä tuolla keskipenkille. Eihän tuolla. Meidän pappi. Tämmönen punainen lilli. Täällä on toinen jo täällä. Me ollaan vuoltu sitä tässä vittu. Ai vittu. Nyt
tarvii jo pitkän puukon, että tämän fileen. Se ihan hirveä. En tiedä. Ihan saatana. No niin, nyt löytään peijaa siitä. Nyt loppu kalaa. Miettii. Hei. Yes. Ai saatana. Ei jumalauta jätkä. On aivan hirveä kala. Nyt on huikea. Aivan vittu. Siis se on kun vittu lakku. Ei näyttänyt ihan tuommoiselta ennen kuin nosti venneessä. Äijät koukkaskin sen vittu 3 metrin päästä. Niin on Ei teillä varmaan kauan mennyt, kun työhätti sen veneen. No ei. Kun meidän koukkumies oli melko hätäinen, se nimittäin veti mahaan kautta sen kyyn. No en tiedä missä aivan reikä. vittu hirveä kala. Kellon reikä, eikä oo. Siis tuo aivan vittu. Se on 17 kiloa. Ei jumalauta. Nyt lähdetään vittu. Mikäs meillä lyö sinulle? Päästähän ne menemään. Nyt lähdetään rantaan. Ei jumalauta. Meillä on vain yksi laappu potkumissa. Ei muuta kuin onnea. Kiitos! Kannattaa mennä kakkosen. Rekki palaa. Tässä näytössä, jotta. Halaa kesken. Mä niin näyttö.